Tervehdys ja tervetuloa Korsuun. Mä olen Miika. Sierra Onlinen tarina alkoi vuodesta 1979 ja monen mutkan kautta jatkuu edelleenkin tavallaan. Yrityksen seikkailupelien kulta-aika oli 1980-luku ja 90-luvun ensimmäinen puolikas. Puolittaja klikkaa sarjan ensimmäisessä jaksossa käyty enemmän läpi Sierraa yrityksenä, mutta tässä videossa aloitetaan sukellus niihin varsinaisiin peleihin. Sierran perustaja Ken Williams kertoi 2000-luvun alkupuolella haastattelussa, että yrityksen kulttuuri muistutti alkuaikoina enemmänkin huuruista kaveriporukan hauskanpitoa kuin liiketoiminnan pyörittämistä. Sierra alkoi sitten kehittää yksittäisten pelien lisäksi pelisarjoja, joista jokaisella oli oma, toisistaan selkeästi eroava luonne. Ja aloitetaan siitä, mistä kaikki alkoi, eli Mystery Houseista ja Hi-Res Games-pelisarjasta. Ennen Mystery Housea toden totta kaikki seikkailupelit oli 100-prosenttisia tekstiseikkailuja. Ensimmäiset tekstiseikkailut toimi massiivisissa 60-luvun suurtietokoneessa siten, että pelaaja kirjoitti komennot ja I shit you not -tietokone tulosti asiat ei ruudulle, vaan paperille. Teknologian kehittyessä monitorit korvas paperitulosteet ja metsät kaikkialla huokas helpotuksesta. Paperin käyttö loppui kokonaan. Ei loppunut. Ja jos tämä tuntuu sun mielestä alkeelliselta, niin kannattaa muistaa, että yliopistoväki pelasi hurmuksessa kaverinsa kanssa nettipelejä puhelinmodeemeilla jo 70-luvulla. Ja sieltä peräisin ovat mudit, on muuten edelleenkin kuumaa tavaraa tietyssä skenessä ja on tavallaan niin kuin Vovien ja muiden mörppien tämmöinen esikuva. Mutta Roberta Williams pääsi seikkailupelien makuun pelaamalla muun muassa semmoista kuin Colossal Cave-nimistä tekstiseikkailua. Ja kirjaimellisesti ruudullahan siis oli pelkkää tekstiä. Ja sellainen keksintö kuin kirjahan on menestynyt tällä konseptilla jo muutaman vuoden, mutta niin kuin kirjat, niin kuluttajat kaipas jonkinlaista audiovisuaalisempaa käyttäjäkokemusta. Rouva Williams alkoi siis hommiin. Kokemusta pelin tekemisestä ei ollut, mutta tarinaa syntyi kuitenkin. Ja on siis helppo kuvitella, että kun toukokuussa 1980 piirtyi tämä Mystery Housen alkuruutu, niin silloin putosi leukoilattiaan. Mystery Housen alkuasetelma on se, että pelaaja jää lukkojen taakse tämmöiseen mystiseen kartanoon 7 muun hahmon kanssa. Siellä on kokkia, haudankaivajaa, lääkäriä, vaikka mitä. Ja aluksi homma pyörii taloon jemmatun aarteen etsimisen ympärillä, mutta lopulta väkeä alkaa sitten löytyä kuolleena ja pelaajan pitää ruveta selvittelemään, kuka listii talossa ja ketä ja miksi. Ja jos asetelma tuntuu tutulta, niin Agatha Christien lukeneet tunnistaa semmoisen kirjan kuin Eikä yksikään pelastunut. Ja sehän toimi Robertalle tässä isona inspiraationa. Pelaaja kirjoitti komennot siis 100 komentoina ja peli koitti ne tulkita parhaansa mukaan ja toteuttaa. Roberta tosiaan piirsi grafiikat Versa Writer-nimisellä härvelillä ja teki juonen. Silloinen tallennusmedia oli disketti, kaverien kesken lerppu. Ja jos et usko, että niitä kutsuttiin sillä nimellä, niin kannattaa varmistaa asia luotettavalta aikuiselta, eti joku yli 35-vuotias. No, disketteja oli erilaisia, mutta riittäneen jos sanon, että yhdelle disketille mahtui maksimissaan parhaimmillaan noin 1,4 megaa tavaraa. Ja tosta kun kännykästä tarkistaa, niin mulla ainakin niin kuin yksi valokuva vie noin 6,5 megaa, eli semmoinen 5 diskettiä. Ja huvittavasti myös Ken Williams törmäsi samaan ongelmaan, eli kuvat ei mahtunut yhdelle disketille, jonka kapasiteetti oli tohon aikaan vielä huomattavasti alhaisempi kuin se 1,4 megaa, tai sellainen 300 kilon luokka, eli aika mitätön määrä. Mut kuvien sijasta Ken kunnon nörttinä otti ja koodasi levylle sen koodinpätkän, joka piirsi kuvat sillä käyttäjän tietokoneella, hyödyntäen vaan sitä ohjelmaa sinne disketillä. Ja sitten vielä ylimääräisenä taidon näytteenä väänsi Versawriteriin tämmöisen paremman skanneriohjelman, kova pyssy. Koko pelin koodaus kesti ilmeisesti vain muutaman päivän. Suurin osa kehitysajasta meni sitten grafiikoiden tekemiseen. Ehkä vähän brassailua mun mielestä. Pelihinnaksi asetettiin tiukka $24.95 ja sitä myytiin käsin pussitettuna ohjelehtisen kanssa suoraan kuluttajille lehti-ilmoitusten kautta. Peliä myytiin postimyynnissä eli 10 000 kappaletta ja tässä kohdassa mä kuvittelen itseäni pussittamassa 10 000 diskettiä ja ohjelehdykäistä ja pistämässä niitä sitten postiin. Ilmeisesti siinä oli jotain apujoukkoja siinä vaiheessakin olemassa. Homma oli selkeästi mielekästä, kun peliä myytiin lopulta sitten muutaman vuoden aikana ihan kokonaista 80 000 kappaletta. Ja peli oli arvostelumenestys. Grafiikka ei ollut sinänsä uusi asia, mutta tässä genressä se kuitenkin oli ihan käänteen tekevä juttu.
Williams sitten päätti kokeilla, että oliko kyseessä tämmöinen yhden hitin ihme ja alkoi kehittää seuraavaa peliään Hi-Rez Gaming-sarjan toista peliä The Wizard and the Princess. The Wizard and the Princess ilmestyi vuonna 1980 ja nyt lyötiin vettä myllyyn ja peliin lisättiin värit. Genre vaihtui täysin ja pelin moottori kuitenkin pysyi samana, eli Mystery Housesta tuttu Kenin kehittämä ja kekseliästi nimeämä ADL, eli Adventure Development Language. Tässä pelissä sinne ilkeä velho nimeltä Harlin, tyttö nimeltä varmaankin Harjola, on ottanut vangikseen Serenian valtakunnan kuninkaan Georgen tyttären, prinsessa Priscillan. Priscillan. Tyttö pitää saada kotiin ja kuninkaan lupaaman palkkion houkuttama nimetön sankari, jonka pelaajan sitten roolin omaksuu, lähtee pelastusretkelle. Äkkiseltä on aika vaikea keksiä enää ton geneerisempää alkuasetelmaa, mutta kyllähän toi seikkailulta kuulostaa vielä näin 2020-luvullakin. Asia ei lopulta sitten ollutkaan ihan niin yksioikoinen. Kävi ilmi, että kyseessä oli erilainen tämmönen aikaluuppi, mindfuck, ja pelaajan hahmo ja velho Harlin on jumittunut tämmöiseen luuppiin kamppailemaan keskenään, ehkäpä ikuisuuden. No, kyseessä oli kuitenkin tekstiseikkailu, ja vaikka Apple 2 pystyi piirtämään vain 6 väriä kerrallaan, niin se riitti silti räjäyttää sukat jaloista. Nykymittapuullahan nuo grafiikat on lähinnä täysiä päiväkotitason tuherruksia, mutta aikanaan ne oli käänteen tekeviä. Tyyli on joka tapauksessa ainakin värikäs ja, no, naivistisella tavalla viehättävä edelleenkin. Pussitusshow jatkuu vielä, mutta peliä myytiin siis loppujen lopuksi sitten vielä enemmän kuin Mystery Housea. Ja aikalaisarviot luonnehtii peliä teknisesti edistyneeksi ja kiehtovaksi. Tämmöisiä arvosteluja löytyi. Wizard and the Princess toimii eräänlaisena esiosana King's Quest-sarjalle, josta sitten lisää myöhemmällä videolla. Samalla Kenin veli John, jolta Ken oli lainannut ensimmäisen Applen, ryhtyi Sierran työntekijäksi numero 1. Seuraava julkaisu oli samana vuonna ulos putkahtanut Mission Asteroid, jossa pelaajan tehtävänä oli vaatimattomasti pelastaa maapallo lähestyvältä asteroidilta. Jälleen ihan täysin uusi asetelma ja avaruuteen palattaisiin myöskin vähän myöhemmin sitten toisen sarjan tiimoilta. Space Questit sitten käsitellään myöhemmin. Peli suunniteltiin helpommaksi kuin aiemmat Hi-Rez Adventuresit. Tavoitteena on ollut, että kynnys tulla tähän mukaan on sitten pienempi. Loppua kohden tässä pelissä sitten niin kuin vaikeustaso hieman ruuvattiin ylemmäs, että haasteita olisi mukana. YouTubesta löytyy muuten pelivideo, joka tässä taustalla pyörii, jossa koko peli pelataan alusta loppuun 5 minuutissa läpi. Niin, vaikea tai ei, vaikea sanoa. Grafiikka oli jälleen samaa päiväkodin piirtotuntitasoa, mikä oli toimivaksi todettu ja todella hieno vielä tässä vaiheessa. Hämmentävästi Mission Asteroid on numeroitu Hi-Rez Adventure 0 numerolla, vaikka onkin sarjan 3. julkaisu. Ja tämä on tarkoitettu siis tosiaan vihjaamaan, että jos on kiinnostunut tästä pelaamisesta ylipäätänsä seikkailupeleistä, niin tästä kannattaa aloittaa. Tämä on niin kuin 0 kohta seikkailuissa. Myyntilukuja en löytänyt, mutta kauppa kävi ja lisää pelejä tuli. You all know exactly who I am. Say my name. Seuraavana vuorossa oli numero 4, Hi-Rez Games numero 4 siis, Cranston Manor. Nyt kehittäjien listalta löytyikin sitten jo muitakin sukunimiä kuin Williams. Cranston Manorissa pelaajan tuli tunkeutua tässä edesmenneen miljonäärin kartanoon, haalimaan tämän taakse jättämiä aarteita. Peli pohjautui samannimiseen tekstiseikkailuun ja nyt kehittämiseen osallistui Kentsun lisäksi tämän alkuperäisen Cranston Manorin kehittäjä Larry Leden ja Harold DeWitts. Grafiikat, mekaniikka ja ulkoasu oli edelleenkin tästä Hi-Rez Adventures aikaisemmistosista tuttuja. Ja koska tietokonepelien kehittäminen ei ollut tosiaankaan mikään vakavasti otettava ammatti tässä vaiheessa, niin Williams palkkasi oikeastaan niin kuin ketä vaan sattui saamaan, jotka oli aiheesta kiinnostuneita ja kaikki teki sitten niin kuin projektien niin kuin aikana vähän niin kuin kaikkea, piirsi grafiikoita, teki koodaamista. Ja ADL oli sen verran yksinkertainen, että ihan niin kuin oikeastaan maallikkokin pystyi sillä pelejä sitten kehittämään. Alkuperäisen tekstiseikkailun kehittäjä Leden sai muutaman vuoden ajan royalteja, mutta sitten jäi ilmeisesti sopimusteknisistä syistä niin historia hämäriin. Ja samoin tämä Harold DeWitts, niin muita merkintöjä en löytänyt hänestä, muutenkin hyvin vähän oli netissä tietoa.
miehestä, että mihin sitten tie vei tämän projektin jälkeen. Mutta Cranston Manor kuitenkin niin kuin hieman taas uudenlainen, ei ihan alkuperäinen tarina, mutta sovellettu seikkailu uuteen vähän graafiseen ulkoasuun. You're goddamn right. Pirates Adventures numero 5 ilmestyi vielä samana vuonna. Ulysses and the Golden Fleece, ja se laittokin pelaajan antiikin sankari Odysseuksen kenkiin, tai no sandaleihin, etsimään legendaarista kultaista taljaa. Lisäksi Williamsin lisäksi kehittämässä oli tällä kertaa sinne innokas ja mukava herra nimeltä Bob Davis, jonka Ken oli palkannut suoraan niin kuin pelin kehittäjäksi suoraan viinakaupan kassalta, ja se kertookin tämän ajan pelialasta paremmin kuin mikään muu anekdootti. Apuloita pelaajan rattaisiin tässä pelissä lyö Neptunus, Seireenit, Kyklooppi ja muita antiikin tarinoista ja Odysseuksesta tuttuja ahmoja. Niin. Sama show jatkuu niin kuin aikaisemminkin. Nopealla vilkaisulla tätä peliä ei oikeastaan erota näistä aikaisemmista osista. Ja pelin kehittäminen onnistui tosiaan sen verran hyvin, että oikeasti Bob Davis viinakaupan kanssa suoriutui siitä ihan ok ja Ken päätti sitten pitää tämän miehen palkkalistoilla Sierralla. Melkoinen urakehitys, joka valitettavasti sitten kääntyi myöhemmin vähän ikävämpään suuntaan, mutta tässä vaiheessa niin kun vielä hommat meni oikein mukavasti. Golden Fleece voi muuten halutessaan kokeilla ilmaiseksi ja laillisesti Internet Archiveissa linkki jossain tossa. Odysseuksen seikkailut pystyi kokemaan Apple lisäksi Atarin kotikoneella, Commodore 64 ja PC:llä. Et se oli käännetty muutamalle muullekin koneelle, niin kuin noita aikaisempiakin pelejä kyllä. Sierran kehityskulku oli ollut pysynyt nousujohteisena, mutta seuraavaksi olikin sitten vuorossa Sierran ensimmäinen floppi. Time Zone. Roberta Williams visioi tämmöisen eeppisen tarinan, missä pelaaja matkustaa aikakoneella aikakausien ja maailman halki, selvittää putsleja ja tapaa kuuluisia historiallisia hahmoja, niin kuin Julius Caesar, Benjamin Franklin, Cleopatra ja etc. Tässä saatiinkin muuten hieman esimakua tulevasta, kun tämä Robertan ideoima peli alkoi sitten tursuamaan kuin pulla taikina, eli käytännössä loppujen lopuksi vaati 6 disketin verran tilaa, kun normaalit pelit siihen aikaan mahtuu yhdelle disketille. Tämä oli vähän, tästä saadaan sitten 90-luvulla vielä toinen makupalaton Fantasmagorian muodossa, missä myöskin vähän pukattiin eteenpäin näitä levyvaatimuksia. Joka tapauksessa projekti oli muutenkin siinä vaiheessa jo sen verran iso, että muutamalle ihmiselle ei ollut enää mitään mahdollisuutta toteuttaa sitä, ja Online Systemsin pyörittäminenkin vaati käytännössä jo Ken Williamsin koko huomio. Ken päätyi kasaamaan pelin kehitystä varten 10-henkisen tiimin, joka oli ennen kuulumattoman suuri. Siinä oli yliopisto-opiskelijoita ja kaikenlaista muutakin väkeä. Projektin johtoon valittiin Bob Davis, eli ton edellisen pelin toinen kehittäjä. Ja tällä kertaa kaikki ei tehnyt kaikkea niin kuin aikaisemmin, vaan projektin nimettiin erikseen graafikko, 18-vuotias high school-opiskelija Terry Pierce. Ja se alkoikin vauhdikkaasti piirtämään näitä vaadittuja 1400 kuvaa, mitä tähän peliin tarvittiin. Ja muutama muu tiimiläinen sitten digitoi nämä lyijykynäpiirustukset, mitä tämä kaveri teki, niin sillä VersaWriterilla tai todennäköisesti jollain vastaavalla masinalla. Tämä projektihan oli tosiaankin siis aivan jättiläismäinen ja projektijohtajan kengät osoittautui Bob Davisille aivan liian suuriksi. Kehitystyö olisi vaatinut edistyneempien koodaustaitojen omaksumista, joka ei enää taittunutkaan samaan malliin sitten Bobilta. Tähän lisätään sanotaanko amatöörimäinen lähestymistapa pelintekoon ja biletykset Williamsin porealtaalla, niin koko peliprojekti oli lähellä mennä viemäriin. Tässä kohdassa kuvioon asteli semmoinen 30-vuotias Jeff Stephenson, joka katteli millaista työtarjontaa alueella olisi jo tämmöiselle kokeneemmalle ohjelmistokehittäjälle. Ken sai vakuutettua tämän ammattikoodarin Sierran visiosta, ja Jeff hyväksyi jopa merkittävän palkanalennuksen edelleen työhönsä verrattuna. Ja siitä tuli sitten erittäin merkittävä, joskin suurelle yleisölle tuntematon hahmo Sierran historiassa. Time Zone saatiin lopulta Jeffin avulla ulos 4 kuukautta aikataulusta jäljessä, eikä se kerinyt 1981 joulumarkkinoille. Bob Davis, joka oli pidetty kaverityöpaikalla murtoprojektin aikana, paineen alla täysin. Bobilla oli päihdetaustaa, joka sitten hivuttautui takaisin tähän elämään, ja Odysseuksen tuomat royaltit lopulta sitten romahti, ja parisuhde karjoutui, ja syöksykierre olikin sitten valmis, ja lopulta Bob häipyi kuvioista pahasti riitaantuneena kaikkien kanssa.
Tie johti lopulta jopa vankilaan asti. Aika kurja loppu uskomattomalle urakehitykselle, mutta ikävä, ei siinä oikein muuta voi sanoa. Hirvittävän piirtourakan väsyttämän graafikko Terry puolestaan sai sitten jonkinlaisia hermoromahduksia. John Williams löysi tämän nuorukaisen kerran jopa valtamassa pakkasella keskellä tietä ilman kenkiä ja paitaa, niin kuin talviaikaa. Pelin kehitys oli siis muutakin kuin Williamsien porealtaassa dokailua ja hauskaa biletystä, jossa vähän tehtiin välillä peliä. Se oli joillekin liikaa. Bobby ja Terry lisäksi suuri osa muistakin tämän pelin kehityksen osallistuneista nuorista tekijöistä sai sitten alasta tarpeekseen ja poistui takavasemmalle. Surullisesti vielä tämä kunnianhimoinen ja tuskallisesti kehitelty peli niin floppas. Wow Factory oli jo hävinnyt ja suuri osa pelin kehityöstä meni siihen, että se saadaan niin kuin ylipäänsä niin kuin pelattavaan muotoon. Ja sisällön kustannuksella tietenkin. Peli sisällä paljon epäloogisuuksia, äkkikuolemia ja muuta ikävää, jotka tosin oli kyllä vaivannut jo aikaisempiakin pelejä, mutta ei ehkä ihan tässä mittakaavassa. Sierra perusti lopulta sitten jopa puhelinpalvelun auttamaan jumin jääneitä pelaajia. Joku voisi sanoa, että ihan hyvä keino tienata vähän ylimääräistä hilloa, tehdä pelistä niin vaikea, että tarvii turvautua puhelinpalveluun, auttavaan puhelimeen. Peli maksoi lisäksi räyhäkkäät $99, eli nykyrahassa semmoinen 260 alaa. Mietipä itse, maksasitko sen verran uudesta Call of Dutysta. No, toisaalta tässä ei ollut lootboxeja eikä DLCtä. Time Zone jätettiin nopeasti taakse ja seuraava peli olisikin sitten viimeinen Hi-Rez Games nimellä tehty seikkailu ja tämän ADL-pelimoottorin Joutsen laulu. No, yksi floppi ei tosiaankaan kaatanut Sierraa, ja seuraavaksi Sierraa lähestyi odottamaton taha. Pelaaminen viihdemuotona oli tässä vaiheessa noussut jo trendiä aalloharjalle, ja itse Jim Henson Company pyysi Sierraa kehittelemään virallisen pelin uuteen elokuvaansa The Dark Crystal. Dark Crystal oli nukkeanimaatiolla höystetty fantasiaelokuva, joka jäi valitettavasti samana vuonna yleisöstä kilpailevan ET-elokuvan jalkoihin lippuluukulle aika pahasti. Enter the world of the dark crystal. Peli lähdettiin kuitenkin kehittää vanhalla tutulla pelimoottorilla Roberta johdolla. Time Zone oli osoittanut, että ADL alkoi olla jo tiensä päässä, ja käsillä olikin sitten toinen pettymyksen tuottanut peli niin taiteellisesti kuin myynnillisesti. Mutta tämä diili Jim Henson Companyn kanssa tarkoitti kuitenkin nousua viihteen parrasvaloihin, ja pelien muovipustitus tuntui varmasti tässä vaiheessa jo muinaishistorialta, vaikka ei sitä nyt hirveän kauan vielä silloin ollut. 80-luvun juppiaika vei Sierraa vauhdilla eteenpäin. Media hehkutti Sierraa, isot korporaatiot alkoi tehdä Sierrasta jopa 10 miljoonien arvoisia ostotarjouksia. Ken Williams ei myynyt. Hän näki yrityksen osana viihdeteollisuutta, ei tietokoneteollisuutta ja uskoi, että edes taivas ei ole Sierralle rajana. Homma alkoi siis lähteä tässä vaiheessa muuten aika kunnolla laukalle. Jokaisen sillalta tuntui löytyvän jonkinlainen keksijä, joiden uusi laite tulisi olemaan se seuraava iso juttu. Hännystelit ja asiantuntijat kuiskaili Ken Williamsin korvaan sulosäveliä niin kuin Grime of Wormtongue ikään. Pelejä ulos niin nopeasti kuin mahdollista ja mahdollisimman yksinkertaisia, että ne on helppo kääntää eri koneille. Sierralla olikin vuoden 1983 kuluessa niin kuin kehitteillä jo ainakin 100 erilaista peliprojektia eri koneille, lähinnä näitä yhentekeviä pilipalipelejä, joiden uskottiin sitten menevän ihan kuin kuumille kiville tietenkin. Markkinat kasvoi ihan rajattomasti eikä tuntunut olevan mitään reunaa siinä laarissa. Meno oli aikamoista muutenkin. Työntekijöiden määrä kohosi siitä vaiheessa jo yli 100 ja Sierra uusien mittatilauksena valmistettujen toimitulojen vuokra oli $25,000 kuukaudessa. Melko paljon. Sitten kävikin kamalia ja vääjäämätön tapahtui. Tietokonemarkkinat ylikuumeni ja lopulta rysähti. Sierra varasti notku pelimoduuleita, jotka ei enää mennyt kaupaksi. Ja myöskin toki diskettejä. Laitevalmistajat meni suuruuden hulluuttaan konkurssiin ja näitä pelejä ei enää kukaan sitten ostanut. Neljäs vuodessa Sierra oli loikannut takahuoneesta viihdeteollisuuden kärkipaikoille, mutta nyt loppu tuntui olevan lähellä. Kassa alkoi koliseen tyhjyyttä ja Sierran viimeinen toivo oli tietokonejätti IBM:n kanssa tehty sopimus.
Ja tähän päättyykin sitten osa 2.1 ja Hi-Rez Gamesin tarina. Seuraavassa luvussa siirrytään seuraavaan lukuun Sierran seikkailupelien tarinoissa, eli King's Questeihin. Kiitos kun kattelit. Jos sulla on muistoja näistä peleistä, mulla ei ole, niin pistä kommentteihin alle ja palataan asiaan. Moido!